Aikoilen. Wells, King, Lewis, Haas, Williams, Maragot, Nunes, Smith. Smith saa erinomaisen lähdön. Mainio alkukiihdytys. Kovaa tulee myöskin Calvin Smith ja hyvin vetää Emmitt King. Emmitt King ehkä hiuksen hiedossa johdossa, mutta sitten tulee Lewis. Lewis vie maailmanmestaruuden. Smith toinen ja Emmitt King kolmas. USA otti kolmoisvoiton. 10.06. Ja suomalaisyleisö täällä Olympiastadionilla juhlii Carl Lewisia, joka on tavoittelemassa täällä kolmea maailmanmestaruutta.